No joo. Jätetään mä tuota nosturipoo. Mahtaa olla pienempi paha tuota. Pienempi paha tämmöisellä pakkasella, niin tuota. Enkä minä ole laittanut päälle tuota. Boksi on minä laittanut, mutta kun se oli tuolla väärässä ase. Pienempi paha mahtaa olla jättää nosturi, kun alkaa purkamaan vähemmäksi. Kirveen otin jo varalta matkaan, että se kuitenkin on tukijalat, niin jäästä. Neljäkö sen näytti pakkasta. Näkkää sen letkusta hiot. Elää huoli, tämä oli sulla. Sulli, kun minä laitan hallilla vielä varalta tenttua. Tenttuja noin pikaliittimin laitan. Kato, että vaikuttaako. Menikö mulla vähän väärä? Jaksaako se lähteä kääntämään? Kyly. Kylymät öltsät. Ajoin vähän enempi tähän kulumaan, niin ei tarvi niin kääntää tuota tiukkaan. Tennetään vähän yletintä ulospäin. Vähän keventä. Tämä puolihan se on jäässä, kun pakokaasu höyryttää. Ensin vähän sisäänpäin lyö, että se irtoaa tuo tappi tuosta. Joko se meni pohjaan? Joko se meni pohjaan? Milloin se on niinku vaaterissa ja siitä sylinterillä löysät pois. No. Noin ja. Eiku väärin. Työnnetään vielä vähän tuota. No. Minne se nyt tarttukin? Ruukari on niin nihkeä. Nihkeinen ja nahkea. Nostetaan me vähän ylös. Minä jätin jousetkin ylöskin hänen alakkaan. Ei ihan tuota. Noin. Taikin nämä viiän jo poistusta. Hainalta pyörimistä.
sammutetaan pumppukin vielä samaan vauhtiin. No tässä on vähän aika tänne kulumaan jättää, niin se jääpi tuota nämä letkut tuota. Letkut jääpi vähän hankalasti tuohon. Eikä tää muutaman kamppeet sotkee vaan tuolla ryöjää tälle välissä. No. Missä se on se lukko? Pysyisikö ei se siinä pysy? Annaan tuo. Annaan tuo. Ja sähö johto pois maasta. Hyi. Hyi kau. On kyly. Ei se kyllä oppeliks. Nehän puhtaat puu. Hyi saatana äkkiä tehtä. Äkkiä tehtaalla. Noi. Tässä ei tarvi en niin paljon tätä. Niin paljon vasemmalle kääntää, kun pukkaa kunnolla linkkuun tuohon. Saamme melkein suoriltaan lähteä. Koukotamme täältä, että nähdään tuonne. Mittamieskin sinä iää just että työmaata kohti. Hyi kauhe. Tarttu kylyy. Häkikseltäni tuntuu niin pirun kylmältä. Tammikuun pakkaset huhtikuus. Kuorma oli... Oliko se mennyt perille? Minä en muistanut kahtoa aamulla. On kaksi vihreätä pallukkaa yhdellä pallolla. Kuka on mennyt ja minne on mennyt ja miksi on mennyt? Pari 25 kilometriä, niin siitä käy pari havukuormaa tähän hakemassa. Siinä pötä tietäni on jo tälle viikolle. Eli meidän auto hakemassa tuossa aamulla, niin Kemiin tuota Ensolle tukkia. Sotta se ei kukaan käydä ja kääntyy. Ottaako vauhista? Sattuuko käsi kohaa? Ei ihan. No joo, minäpä lähden mittailemaan. No joo, sojutellaan mä tuota perään tuu. Vinssi. Vinssi, joo.
Olisiko se siinä? Olisiko se siinä likimainkka? Nämä renkaat alas käydään kahtomassa. Pikkusen meni ohi. Tupeen verran meni ohi, ei saa ottaa mitään. Anna letkut. Letkut paikallensa. Jos nämä saa pitää pois. No. Noin. Takki on. Pötsi on nyt paskassa, kun työnsi ajolihaksella tuota letkua, kaveri. Noin. Tuo pois päältä. Pikkusen nyppästä eteen. Ei nyppästä, kun meni käsijarru päälle. Sen verran joo. Joo, ja kun mulla on ollut se. Kun se tuo pitää olla vipuohjauksella tuo nappi tuolla. Ja sitten panna takaisin kaakosäätimelle, se ei suoraan. Painanko minä liian joutu? Nyt. Niin se ei ota tuota kaakosäijintä suoraan, jos se on. Jääkö tämä näin kauas mulle? Piruuko tämä on? Niin, työnnetään vähän ylettimelle. No. Nyt se yltää tuo sylinteri tuohon ensimmäiseen. No. Siitä. Noin ja. Vähän tuntuu olevan niin kuin äkkinäiset tuota liikkeet, kylmä. Siinähän se on suorassa. Tukijalat päälle ja ei tietenkään lähde käsivoimilla tämä nyt. No lähti se just. No olisi kyllä kehtaa hakata kymmeneen käsiin. Käsipiruun. On nahke. Siitä tuohon jalkoihin. Joku väärä suunta. Laitan samalla vetämään eteenpäin koneetta. Näkö niissä on tämä lukossa? Oho, kestää pitkään olla
vipuu pohjassa ennen kuin tapahtuu mit. Joo. Okei, mä vähän eri kantilta tuota. Eri kantilta tätä rainnaa tehdä. Vähän niinku uusia ulottuvuuksia. Tuossa jo pyöritteli öljyä lämpimäksi. Yhden 10 minuuttia. Mallasin kameraa, että mihin minä laitan sen. No. Tässä ollaan ihan tehtaan äärellä tosiaan parikymmentä kilometriä tulleekohan matkaa. En kahtanut sen muuta kuin karttaa vaan, että missä on kapulat. Missä vähäkään kuutiota, niin ei kun sinne vaan. No. No ja justiinsa nousee aurinko tuolta. Kärryä kun alkaa lastaamaan, niin varmaan paistaa siliin. Joo, kun mulla oli alun mittaan tarkoitettu, että mä laitan suoraan tuon toisen kameran kuvaamaan vipuja ja toisen tuohon ikkunalle, vaan nähdään mulla loppu edellisen kuvan reissun jäljiltä, niin virta silloin siitä pangossa se tolopassa, kun se oli kiinni. Sehän piti panna roikan nokka. Täällä on semmoista vanhan tyylistä kuittua, mitä on tämä yhtiö iätä ajat hakannut ennen, vaan ne on vähän muuttaneet sitä sekamittaiseksi. Tämä on ihan semmoista, mitä tämä on, onko tämä 4,20 taittaa pituus olla näissä. Näitä ei tarvitse hirmuisesti asetella eikä tasailla. Muuta kuin nostelee kyyttiin vaan. Ei tässä oo kuin kaksi. No jäävi tähän vissiin kuin pariin nippua tuota. Kaksi kuormaa, kun tästä ottaa. Ei aivan tyhjäksi saa, mutta kahta. Käypikö hakemassa nekin pois? Tämä on kuitenkin semmonen mahtainen rattoripalo, kun olla. En tiedä, onkohan tuo mitta pintamateriaalia ajettu tuohon tiehen, kun se tuossa yhtiön kartassa niin näytti tuota katkoviivatieltä. Ottikos? Ei. Niin se ei kummonen polku oo sille.
Kyllä vaan outo lastata tämmöstä pinosta, mikä on niinku oikeasti tehty. Puut on niin visussa, että ei mennä leuvat puut. Oliko mulla siellä ottaa vähän reilummin tuohon. Tielle tulo oli vähän tuohon. Piippuhyllymaa. Nosturia ei kestä jättää korkealle, siinä on tuossa kaaliksissa, niin on niin matalainen junasilta, kun tullaan täältä päättäessä. Ei kestä kyllä yhtä yli talopa alla. Näkyykö siinä mitta, kun kameran kääntää tuonne aurinkoon päin? Ja se on aika hyvin. Aika hyvin, vaan kun en jaksanut alkaa hankaamaan puhtaaksi tuota ikkunaa. Silviisi. Annapa eri nivullettu. Pahimmolleen paistaa tuolta, no, tuon pilarin takkaa tuosta tuon arska. No. Taas lippahattu olla päässä, että se saa silmille vettä. No. Niinkö oli justiinsa pino ainut 3 metrin niin siinä kourallisessa. Sehän olisi niinkö perjantai. On kyllä pirun tympää lastata, kun tuosta kun kääntää pommia, niin puolet ajasta niin ei näe niinkö mitään. Vantaan paasti. On se niin pitkä ja synkkä talvi takana taas ollut. Emme valita mistään muusta kuin pakkasesta, mitä oli 24 astetta, kun minä tulin tänne. Se huomaa itsekin, niin taas kun se aamut on valakeampi ja itse pitkään illalla on kirkasta, niin tää on aivan eri virkeä on. Ei haittaa, vaikka on vähän huonosti nukkuu. Jos sattuu viime yönä, niin on viime yönä nukkuu, niin kyllä hyvin, kun sohvalle nukahi, säpsähi sitten, että paljonko kello on, kun heräsi. 3:30 oli, että voi perkele. Kahvia olettava keittämä. Laitan viesti vaan tuonne meidän Virmo WhatsApp-ryhmään, että jos joku on hallilla, niin laittakaa auto käymättä, sitä kohta sammuu vevaasta.
sehän oli direktööri itse justiinsa hallilla, niin sanoi, että hän laittaa käynti. Väärinpäin, kun sattui se puu siihen. Annapa noita vähän suorempaan tuskaan. Kurkitaanpa tuolta noita. No. Ok, raskas koura. No, miten jää silloin se tolapan päällä se puu, kun ei aurinko niin killattaa silin. Killattaa silimmä, että ei meinaa nähdä niinkö ei mitään. Nyt on yksi jo maassa. Maasta sinä olet tullut ja maaksi sinun on jälleen tulee. En taa taimenestahan sinä kyllä oot tosi puhdessa tullut. Tää sillä on 16 tonnia näyttää, jos siihen on ottaminen tuttu. Tipun nyt siihen talovan vihreä. Tarippa liian laittaa, niin siihen saapi ketinkin nostaa. Minä kävin levittämässä tuon. Kävin levittämässä tuon viereen tuon kettingin, missä ei koukkua ollut. Tämmöinenkin sanoi sille, että menee meillä se mersutu tuo vanhempi niin tuonne piitte, jotta se käypi hakkee nyt koukkuja siitä Volovolta. No. Joo, minä en muistanut kääntääkin. Saa vikaa tuota taaempaa koukkua, kun se on niin mutkalla mulla tässä tämä. Nyt se on oho. Nyt se pitäisi olla talovan kohdalla, kun niin tuota terävästi pomppi tuo koura. Tippuiko se jotenkin? Ei näin.
Ei meinaa nähdä, joo. Mutta se on se. Näkyykö ne on vaakat tuota? Yhtä kuin... Onko se maha ees? Niin kuin etusillää tänne laittaa. Siinähän on ontus. Oho! Liksautetaan se sillä kallella. Siinä ne kulukkeet. Jaha. Ryökäle meinasi tulla matkassa. Joo, mä ensi viikolle lupasin plussakeleen ja räntäsatteita. No niin, ja minä kyllä mä omaan niitäkin tuota. Siinä. Lastasin niitä kuituja siinä vaaran päällä. Elikkä... Ei edellinen vasta edellinen video, miten nämä nyt tulee ulos. Että meikäläisen tuurilla viikon paistaa aurinko ja arkipäivät niin täältä terältä aurinko paistaa ja viikonlopun työntää ja ensi viikolla sitten räntäpaska. Niin se lupasi. Ei se vissiin viikonlopulle vielä luvaa, mutta tuota. Ensi viikolle ainakin oli päivälle ihan kunnon plussa-asteen. Oliko se vaikka se pääsiäinen sattui nyt väärään viikkoon, että se ei sattunut se lämmin viikko heti perään. Normaalista. Mä tuolta vähän sen noita. Ei sorrun. No. En sano mittaa tuosta edellisestä vaakalukemasta ennen kuin kuorma on valmis.
tai jos muista sitten kanssa luo. Vähän kääntää puomia, niin heti aurinko paistaa suoraan silmiin, niin sanan mitään vähän aikaa. Mitä siinä on? 46 on nyt. Tömpsäätel. No. Siihen ja vähän tasoituspuit. 33 ja 5 on kärrytty. Enli Granvåg, eli nosturin vaakan mukaan. No niin. Nyt se saapi olla. Näin ja näinpä se on. Niin kilon päälle, eikä 2 kilon päälle. Katoaa, siihen joku tikku on jäänyt vielä pystyyn tuu. Pitääkö tuo ottaa pois, ottakaa tuon puomiin kiinni, kun se tuota koneen purukkaa tuossa tehtahalla. Vaan tämä poikki. No, menepä. Nyt se on siellä jossain välissä. Muista ottaa vaan pois. Vastaava vielä, että tässä kyllä pohja ei tässä maha pohjallisia olla, kun tuossa on tuommoinen kuoppa eikä sitä mene yhtä puuta yli. Ei taida olla. Neljä, 8 ja 7 kuormapaa. Niin se oli silloin, kun minä katsoin, ei joka vaakaasta tule katsottu, että mitä se painaa, niin just silloin kahtoin, niin se oli 666 oli tuota sen kourallisen painaminen, että en sano sitä lukemaan, kun todennäköisesti joku letku paakahtaisi. No joo, minä palasin tuommoinen tuota. Piti kahto puhelimen ruuvulta, että näkyykö siinä mitään tuossa menoksi. Joopa se kyllä. Toinen havukeikka on jousille. Tiukka tuota hunteeraaminen, että onko se jo viikon viimeinen. Kello on 9:30. Lähtisikö huoltohommille, vähän remonttihommille.
Oi, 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 oi. Remonttihommit. Katsotaan, päästäänkö me tälläkin kertaa pois. Mikään, jääkö mulla peru kätiinkin tuonne? Tippuko se tuolta? Jääkö se mukaan niin huulille siihen? Näettekö killaus kuuluu? Ei ollut tuota ylimääräistä pätkää laittanut tuon koukkulois. No sieltähän nyt auto justiinsa tulee. Ei tämä sikäli mikä tappopaikka on. Tyhjennellään hiekottimia. Hiekottimia samalla tyhjäksi. Noin. Siinä on seuraavalla hyvä tulla tielle, kun on santa. Leiko kevyitä on nämä. Oli joku 72 oli se minkä tuota tuossa se kuvasin, niin tuota. 72 kuitenkin oli se nyt nää panin autonkin ihan täytteen. Kärry on samaan painoinen kuin edellisellä kuormalla. Opaa täys kyyti, niin sanotusti. Täällä äijän linkko. Oliko peräti vielä kevään viimeinen linkko tai talven viimeinen linkko? Pitää muistaa, jos mennään behind the scene hommiin, niin tota monestikin on noita videoita, niin alkaa tekemään jotta klippiä. Niin sitten muistaakin, että tämähän jatkuukin edellisestä. Niin ei muuta kuin nauhoitussammuksia uudestaan ja alkaa taas puhumaan sitten jatkoa siihen edelliseen videoon. Ja tota, se on vähän semmoista. No editoimallahan se tehdään tuota elokuvatkin, että eihän itselle kuvaamisella itsessään niin tehdä elokuva, koska editointihan se tekee elokuvatkin, niin sama homma se on näissä YouTube-videossakin, niin se pitää vaan osata katkoa sopivista kohdista, niin siihen tulee semmonen jonkunlainen jatkumo siihen tarinaan. Siinä mielessä on mielenkiintoinen homma. Se on oikeastaan mukavin homma se editointi, kun yrittää viilata tuota niitä katkoja sillä siihen, kun vaihtuu niin joku tilanne, niin että se katkeaa just sillä sopivasta kohdasta ja siihen sitten se transitioni niin laittaa sopiva, että onko se sitä samaa, eli jos tuossa kuorman teossa kun on, niin jos katkaisee vaikka vilimin. Tai minä nyt olen alkanut viime videolla sillä tekemään, niin että samassa tilanteessa kun ollaan, ja siinä jos katkaisee sitä kuvaa, niin minä paan vaan semmoisen blurrausvaihon siihen. Mutta sitten jos vaihdetaan niin esimerkiksi metässä lastaamisen kuvaan, ja sitten jos kuvaan erikseen sitomisen, niin siihen väliin tulee se blurrausta sillä pehmeästi vaihtaa. Ja sitten jos mennään siitä metästä, kun lähdetään ja seuraava klippi on vaikka, että käännyt vaikka tankille, niin siinä on sitten se rotaatio, eli se niin kääntää tavallaan niin uuden tarinan siihen. Näkyy hyvin, niin minä itse sen nyt hoksasin siinä pääsiäisen jälkeen videolla, mutta minä alan tuolleen tekemään tuota. Niin siihen tulee vähän semmoista, niin kuin, miten se sanoo, järjestystä siihen videoon, että alakuklippi, vaikka aijassa puhutaan, että menen sinne ja sitten alan tekemään kuormaa, niin siinä on se rotaatio, eli se kääntää sen kuvan näin. Teen kuorman, alan sitomaan, niin siinä välissä on se blurraus, vaikka se sillä pehmeästi vaihtaa siihen sitomiseen.
Ja sitten sitomisen jälkeen, niin no vaikka nosturia meidän jättämään, niin siinä välissä taas tulee rotaatio, eli se kääntää niin uuteen juttuun sen. Ja taas jos tankille meen nosturin ja hommien jälkeen, niin siihen taas tulee rotaatio sitten. Välillä, että ne erottuu niin ne jutut toisistaan. Ei tuu sitä yhtä samaa puuroa niin kuin aikaisemmin ollut kaikki videot, että se on vaan se, mikähän se on nimeltä se transitio, niin mulla siinä, se onko se dissolve se mikä plurraa sillä pehmeästi niin kuin kuvasta toisen. Minutta killottaa kirkkaasti tuo, ei kummoisesti näe aurinko tuosta pilven hattaran läpi. Onko täällä ollut palolaatikolla pesuhommat, vai onko ne käynyt keikat? Joo, semmoista editointihommaa. Tehdään, mutta tuve vastatte varalta, jos ei tule lähettyäkään mihinkään. Äkkiä ollaan 7 astetta enää pakkasta. Totta, se tuli se nosturi. Kyllä, ne oli laittavina sen melko alasta. Tässä oli matala silta, siinä ei ole. Ei hirmutiloja oo. Tuo se on tuo DHL-auto, niin vanha, onko tuo 500, niin tuo se on semmoinen silmään pistää tuo auto kyllä ja passaa meikäläisen silmään. Justiinsa tuommoinen matta värit ja sitten tuota tuommoinen vähän niinkö retrohenkin. Vielä kas vanteet on ollut punaiset, punakeltaiset, että punainen keskiö ja keltainen se helema siinä. Aikas bueno. Tai keltainen vanne ja punainen se reunus sitten. Postnurtin päijät sillä työntää postilaatikoita tuota jakoautoa kohti, se on kirjepostin jakelu aikahan se alkaa tietenkin olla. Täällä ne vissiin kuitenkin joka päivä jakkaa sen posti, vaan tuolla meillä päähän sitä ei jaeta kun. Onko se parilliset viikot, niin maanantai, keskiviikko, perjantai ja parittomat tiistai ja torstai on kirjeen jako homma, mutta sekin on kyllä jännä homma, kun tuolla ei niin mulla ei siinä postilaatikko rivistössä, kun siinä on useampi talo siinä samassa rivistössä, niin siinä on kuitenkin kirjeen jättölaatikko, niin se tyhjennetään joka päivä. Niin se kuitenkin käy se postiauto siinä laatikolla, niin miksi ne ei voi joka päivä jakkaa kirjepostia sitten? Niitä on joka kylässä, kun mennään. Siinä minun jälkeeni, mikä tulee seuraava kylä, niin siinäkin on kirjeenjättölaatikko, niin sekin tyhjennetään joka päivä. Ja niin siltikään ei kirjepostia pysty jakamaan. Missä kohtaa ne niinkö säästää sitten siinä hommassa? Tai onko se lajitteluhomma vai mikä se on se, mistä ne säästää? En tiedä. Vaan vähän ihmetyttää. Siinä se kävi aina 11. Onko se 11 korvilla, niin se tuopi kaikki postit siihen. Ja aamulla jakkaa sitten, se on vissiin niinkö yksityinen firma. Se on joku svensk. Mikä siinä lukee siinä valkoisessa kädissä? Onkohan se joku Svensk Hemleverans, eli joku Ruotsin kotitoimitus, niin se jakkaa sitten aamulla, niin minä en tiedä mitä lehtiä se silloin jakkaa, mutta se jakkaa kuitenkin. Niin se joskus pysähtyy sinne meidän niin postiluovan kohdalla, mutta ei se kyllä minun mielestä minun laatikkoa silloin laita mitään. Mulla tulee niin vähän postia, että ei tuukko kun. No tietenkin mitä tulee pakollisia kirjeitä, laskuja ja sun muita. Niin
Jaa, no ei pitä enää oikeastaan tuskua sitäkään, kun se luottokorttilaskuihin, niin se tuli tietenkin, niin, mutta se ei nyt saa lopulta sen sai sähköiseksi. Että se tulee verkkopankkiin, niin sitä ei tuu sitäkään enää. Sitä ei maha tulla enää mulle, kun se taitaa olla se Övertorneo nyt lehti, eli se on niinku viikko mainos, että siinä paikalliset mainostaa ja sitten on Ylitornion puolelta on virmoja mainostaa Suomen puolelta ja sitten on tulevia seuraavan viikon tapahtumat on siinä ja sitten näkyy nuo vanhusten palvelun ruokalista. Onko se viikoksi, miten niin viikko se taitaa olla, vai näkyykö se joka lehdessä, niin se näkyy koko kuukauden se lista, niin se taitaa olla joten niin. Niin näkee mitä siellä on siellä, mitä ne toimittaa noihin vanhusten paikkoihin ja sitten ilmeisesti noihin, minä tiedän viekö ne sitten tuonne noihin maaseudullahin, mitä vanhuksia asuu, niin kotipalveluporukka sitten niitä ruokia, en tiedä sitä. Mutta se kuitenkin ne ruokalistat näkyy siellä ja sittenhän on kirkolliset ilmoitukset sun muut osin. Se tulee niinkö tuleeko niinkö torstaina, keskiviikkoon torstaina. Se nyt taitaa minun mielestä olla laatikossa, ennen käynyt eilen kahtomassa. Katsotaan, oliko nää värivanteet tässä. Ei, vaan se suora putki. Ei, kun se äänenvaimentajan kautta meni. Laitettu vain sun kylykiputki tuohon. Ei ollut tohittu laittaa tuota lämpölavaa sitä vaihinta siihen, että se vaihtaa suoralle putkelle. Mulla oli Volvossa, oranssissa Volvossa, niin siinähän oli suora putki se. Tuolla oli nappi, niin siitä kun napsautin, niin siellä oli se sama mikä on sora-autossa lämpölavassa se peltiloota, missä se läppä kääntää sen pakokaasun suunnan, niin sen saa suoralle putkelle äänenvaimentajan kautta kiertämään. Siksi ne vei kilivetkin siitä autosta silloin tuolla Östersundin alapuolella siellä, mikähän se oli se kylään. Ratsia oli kuski oli ajan, minä ajoin yövuoroa silloin monta kuukautta. Ja kuski oli ajamassa ja se soittaa sitten. Se oli tulossa niinku tuurin vaihto. Kuski soittaa, mutta no mitä se nyt taas soittaa. Se ei ota pallin sitä vei kilivet, että kun tämä oli suoralla putkella. Ja se oli muistaakseni silloin se pikku ilmasylinteri. Se toimi paineilmalla. Niin. Se ilmasylinteri, se oli pikkusen vääntynyt se sylinteri. Niin se ei kato sillä napilla, niin se ei läpsäättänyt sitä lunkkaa tuota äänenvaimentajalle. Niin. Se oli meillä koko ajan suoralla putkella se auto, kun ei kehattu käydä naputtamassa sitä, että se on se sylinteri mennyt kiinni. Joo, se on tätä poliisit vei kilivet, että pitää käydä uusinta katsastuksissa sillä autolla, että no silloin ei vielä mitään sakkoja saanut onneksi, niin ei siinä mitään. Seuraavana päivänä, seuraavaksi aamuksi saatiin Östersundiin katsastusaika, ajettiin sinne. No mökkikylässä asuttiin siinä mökin pihalla, niin mitta muuta naputeltiin vaan vasaralla se sylinteri eri asento, että se menee se pakokaasu tuolta äänenvaimentajan kautta. Ja Östersundissa ajettiin sitten tuonne katsastushalliin. Jätkät aukasi, kun sä mitään käydä rekisterin, kyllä etteessä se käydä rekisterinumerosi tietokoneeseen laittamassa, niin menee se tieto sitten katsastusmiehille, että auto on saapunut. Se näkyy sillä valotaulussa sitten ulkona se rekisterinumero ja ovi aukeaa ja minä ajoin halliin sisälle ja laskeusin autosta, niin äijä kysyi, että maksatko kättäisellä vaan kortilla. Minä otan kortilla maksaa. Eikö tuolla, menneekö laskulle vaan kortilla? Minä otan kortilla maksaa. Niin se sanoi hinnan suoraan, en muista sitä
kruunumäärää paljonko se oli. Oli ja minä ottan no siinähän, että ketä katoo, että vikkaa, että kun sä sanot, että kun suoralla putkella tämä aatos, että ei te kuulijahan hän, että ei se ole suoralla putkella, se oli siinä. Minä vaan pankkikortin vejin ja otin kuitin ja se sanoo vaan, että turvallista matkaa. Minä otin kiitoksia. Se kesti, mitä hänekin, minä luulen, että eniten meni aikaa siinä, kun minä ootin, että se ulko-ovi aukeaa sinne halliin ja sitten hallista, kun lähdin pois, se aukeaa toiselta puolelta se ovi, niin siinä meni eniten aikaa siinä hommassa. Kassastushomma oli vaan semmonen, että minä kävin maksamassa. Kerrankin näin nätisti meni tämä. Eivät alkaneet tutkimaan sen kumme. Sitten sen jäteet, eikä sitä laitettu taittaa enää suoralle putkelle sen jälkeen, niin se taisi olla. Se oli se firma, mistä osti se. Niillä oli kaikki autot, ne kaikki autot mitkä tuli, niin niihin tuli se lämpölava, se pakokaasun vaihtaja siinä. Ne oli kaikki tuolla etelässä, kun ne ajoi ne suoralla putkella kaikki ne kanijat ja olovat. On ne vähän suoralla putkella oleva Volvo, niin sehän enempi herättää hilpeyttä kuin mitään vau-tunteita. Ja se kuutosmoottori, niin se ei kuulosta miltä suoralla putkella. Se on niinku kippeä lehmä määkis jossain laitumella. Jaa, minähän en oo Anmel Ankomst. Ilmoita saapuminen. Nyt on ilmoitettu, niin se näkyy nyt tuolla tietokoneella. Mittakopissa se kutuu kuin tämä kuorma. No joo, mullahan täällä on tosiaan projekti jo alkanut tuota puhelimessa tuossa ollut. No. Kävinkö se jo mukaan virrat niin pitkään pois, että se vaihtaa tuohon länkirautaan tuo pussulla. Tässä on vaan topparit eessä tuossa, niin. Nää kokkelet, että sinä saa sievästi tuota no. Onko se mukaan niin justiinsa, että se ei vähän koroketta tuohon, niin saapi painettua tuota noin. No, miksi se ei tule? Tuohan se aika lähellä on. Pannaan tuonne. Minäpä sammutan tuon auton. No. Elikkä länkirauvan puslan vaihto, jos ei sattunut kuulumaan joku tuossa metelissä. Tuosta. Siinä se on pari kuukautta. Minä tästä puhun. Pari kuukautta ollut varmaan meillä tuossa niin sanotusti hyllytavarana. Siinä oli jonkun verran, siinä oli klappia tuossa. Klappia, joo.
Mihin sen laittaa? Satana raska. Pannapa siihen. Löytyisikö se halakeama kohta? Katsotaan, aletaan vaan lyömään tosta. Saavi tuota vähän auki. No. Sotken lattioita, joo. Anna ihan kaiken varalta tuota. Vähän luikkaria siitä. Onhan siinä tietenkin ennestään, mutta pannaan lissi. Koskahan ei ole liukastetta liikkaa. Tällähän ei ole tuota... Eikä mitään väliä, mitenpä tämä laittaa. Miksi se ei mene? Päät vastakkain. Nyt se. Ei koskaan tuota... Tässä kumivasara on, tuossa on kumivasara, mutta se on niin hengetön, ei koskaan rauhalla lyödä tuuhun, että se ei leviä tämä. Leipompi tämmöiselle, mikä antaa myöten. Siinähän se on. Siitähän se hakkoo paikkaansa niin kuin se kuuluu se herko uuni, että tuota. Se saapii vaan takaisin tuohon paikalle. Niin. Täällä hyvästihän täällä on vaseli. Niin. Sehän siinä niin kuin hakkeutuu omalle sijalle. Elikkä... Tällä puolella levy on. Nostetaanpa se siihen huulin. Puhistetaanpa vähän tuota. Tuuhta. Tätä tasopintaa täällä. Melko paljon siihen kertaa, ei se montaa kuukautta paikalla ollutkaan tämä nosturi. Pikkusen se on ollut löyhällä, kun on hinkuttanut tuohon, ei se uria ole syönyt kuitenkaan. Annanpa tuonne keskelle tummeissa. Yltää molemmin puolista käyttöön. Molemmin puolista käättelin. No, miksi se kallistuu? Ja siksi, kun se on tuolla tuon patin päällä. Vahkurampaa. No. Eikö se pysy siinä? Eihän se pysy. Nyt se pyssyy, kun pannaan tamppisi. Semmonen. Minä vähän herppään kahvit tässä välissä, niin pitää alkaa sitten punnertamaan paikoilleen. Oh, pitää punnata tämän jälkeenpäin tuon kaakot sääni. Viimeksi minä kun vaihon, niin sehän oli
Ei ollut kaakosäätimi. No. Meneekö se mukaan niin vinnoo siihen, että se... No. Meneen nyt. Mikä sitä pitää kiinni? Ei mikään. No joku kat sillä ahistaa. Vai onko se vaan niin visu, että se... Lähtee kaikilla kuulko. Se ei paljosta enää okki. Nyt se on, kun se hyppäsi tuonne topparien taakse. En kehtaisi alkaa siis leikkelemään näitä toppareita pois. Sitten kävi tuossa mua vanha automies, joka on ollut tätä autoa rakentamassakin. Vanhempi automies. Se ei muuta kuin puomilla painatat vaan, että ne on pitkät nuo pultit. Se ei. Ne ei tiedä mitään, että hän on vaihtanut kuin monet tuota tulleet. Tästä eestä nuo pitkät pinnapultit pois. Nostolla vain painon, että se tätä nostaa ylöspäin. Näkyyhän tuo onnistuu. Tämähän ei sitten tämä kummempi niinkö oo tämä jutsko. Täällä on tämä... Mikä se tämä oli? Niin, se tuli tämä tuohon kaura, joo. Missä se on? Tuolla on paksu. Ja täällä näkyy jälki. Tuossa on. Tuolla on. Eli tämä on ollut tässä näin. Joo. Siinä näkyy jäljet. Pikkusen käännet. Nytten. Noin se on ollut tuossa. Joo, eli tämä on vähän vissiin toimii niin kuin rikkana tässä välissä tämä tämmönen limu. Ohut tämmönen ihan, onko milliä vahva istua peli. Että siihen jääpi vissiin vähän niin kuin välystä tuu. No sittenhän tämä ei ole kuin... Vissiin kuin näin. Vissiin kun nää. Kaksi pikkusta pulttia lyhyttä. Ei nämä pikkusia, mutta lyhyitä. Siinä katsotaan vielä sitten se limuhomma, että se ei siltä tuu. Ei, sehän pysyy paikalla. Siis sehän ei niinku siitä lähde mihinkään tuu. Tampu limahanskoja kiinni, että ei tartu vaseliin. No. No. Elikkä tässä, mitenpä, no mä olin näin. Siinä on rikka paikalla.
Siitä mutteri. Pitäisikö se vaikka rampaa suihkauttaa tuohon väliin? Eikö se ollut joskus muinoin aikaan, niin tuota... Oli vaikka tervaa ihan, se on mukavaa hajusta. Saattaa joskus irrotakin. Eikö se joskus ole ollut kuulemma semmonen, sen niminen tuota... Kun karampa, joka on nykyään vastaan tuota... CRC:tä ja VT4-vetoöljyä, VD40. Paikalleni saapi sammolla lämmöllä. Turrutta, nämä on melko puhtaat jengat. Jengat niitä ri alkaa hankkaamaan. No, missä se on se rako? Ei löydy rakoa, kun ei oo karvoja ymmärrä. No siinä vähän tjärnä, eikö mikään se on tjärnä? Tjärkö se on ruotsiksi, niin sitä. Siitä adapteri kiinni, 4-1 hylsy. Sitten tois puoli. Mitenpä ne täällä oli ne pultit? Ne oli yllättä. Noin. Sitten nämä rikkaloiset on tää. Kumminpäin tässä on ollut mutteri. Tuo on ollut runko. Mene nyt. Karahanpa purkki, panna tässä tuohon jengaan, kun se näkyy. Tässä pitää ampua tuota allalta päin. Tässä on laitettu. Täällä on tuota tämä normaali rikka, tämä hahlo rikka, mikä menee tuonne. No siihen on vaan mikään lillattarauta ohitsattu, mikä passaa tuohon. Siihen pantu tuo porras kiinni. Tässä on vähän lyhyemmin tämä jenga osuus, kun se on ekstra rikka tuolla ylhäällä. Vähän tervaa, niin ne tuota kuitenkin jommasta kummasta päästä pyörii auki, jos tarvii. Joskus aukkaan. No. Pysyy! No niin. Mä jo tuossa käytin autoa käynnissä. Nostin tuota tukijalakolla ylös, että lähtee välykset pois, niin täällä on näin valtava välys. Sehän oikeesti säijetään näillä, mutta se tulee niin valtava vääntövoima tähän varten, että se ei jaksa nämä jengat pitää, kun tämä on säijettävä semmonen ruuvattava. Samanlainen, mitkä on tuolla ylettimen nuo poskipalat, liukupalat, niin nämä ei pysy paikalla. Ne on kaikki nämä neljä on niin irti. Mutta tämä on pahin lastatessa tämä. Kääntää nosturin kääntää taaksepäin, niin se kun painopiste muuttuu, niin se loks. Mietinpä täällä on, mitä tuossa, se 8 mm rako. Paljonko siinä sitten on välystä, kun hyttä nostetaan ihan yläasentoon ja kun se täältä nitkua, niin se täällä kun se nitkua tuolleen, niin hyttä ylhäällä, niin se nitkua tälleen. Se tällä matkalla kertaantuu niin monen kertaantuu. Tää kahto on mulla paksumpia lootuja tuosta, mulla alkaa tuossa suojalasit vielä hakkeen, niin tästä ei tarvitse tosiaan mitään muuta kuin täältä. Tämä ulkokantti molemmilta puolilta hiiaava ja sopivat, nähdään vielä paksumpaa lootua jos on, niin tuohon, niin se vaan työnnetään tuonne ja sen verran jätetään ulos, että
saapi vettää tähän nokkaan sitten vaan sauma. Ei se sen kummempaa. No niin, minä sinne nuo paha äänisimmät hommat tempoon. Tuolta löytyi tosiaan, piti leikata vain, minä tein tuommoiset tuplasti paksummat, niin nämä justiinsa piisaa molemmille puolille. Pitää vielä toiselta puolta kiillottaa tuon. Ja tuosta otin tuon pois, että tämä saapi kokonaan ylös, kun tämä on ihan tämmönen. Eli tämä nyt vain tuohon huulille, että siihen saapi jonkun sauman. Sauman. Mihin minä saan tämän kameran? Joo, näyttäisi johon. Kuimaata mulla, eikä tässä pitäisi olla täys akku, ikau. Näyttä se saa olla koko ajan päällä, niin pitää pätkiä sitten tästä epäonnistuneet kohdat pois. Näyttää siltä, että osaa tehdä jotta. Siihen saapi hyvän sauman tuohon. Ja sitten minä katson, nämä laitan nyt niin hollille molemmin puoli. Ja sitten tukijalakalla nostaa, että se nousee nämä aisat, että ne tulee tänne suoraan. Eli jos minä nyt tälleen tässä nämä hitsaan, niin sehän saattaa tämä pää jäädä tältä irti. Niin. Tai niin roikkuma. Niin minä nyt sillään teen, että se aisa painaa sitä tuonne ylöspäin ja sitten hitsaan kiinni. Ja suojalasit. Muistakaa suojalasit aina. Tai eihän nämäkään kuulemma ollut. Sehän joku metalliliiton mies kommentoi vissiin johon, että ei niitä ole. Oikeat suojalasit, en tiedä suojalasen, niitä käy vaan ostamassa, niin kai ne niitä on. Se on tämän loukun pois. Joo, se nokka. Mennäänkö se nyt sinne alle mennä? Minäpä hiasen sen. No, se käy nyt niin laskelle, kun se on. Noin, paljonko se tuolla puolella? Otetaan nämä lasit on liikaa. Ei mitään. Onko se suunnalla edes keskellä kättä siihen joku huoltoaseman parkkipaikalla kiertelee ja kahtelee, niin ei, ettei tuokas sattunut keskellä. Noin. Joo, akun kengähän se pitää ottaa vielä irti. Kuitenkin pitää maalata niin ei ole mitään meri tietenkään, no pitää se maalata. Ei ne kyllä paksusti ollut edes maali. Mikkiläinen on siihen, sekin on jo täällä valmiina. Näitä on pikku tapite. Ei kyllä se rupesi turvista. Joo. No.
Mä tähän minä hitsaa tuota aistaa kiinni. Ja kun itse tekee, niin siinähän on aina takko. Ei ne mitään. Luokkasaumoja on. Kyllä nyt yksi puuatomi saapi 8 millin peltin kiinni. Onko tuo niin käppaksi? Niin ne istuu paremmin kuin kouraan. Siihen pääsee. Pohjamaali harma. Tuossa on mennä pohjamaalikin vielä sinne, niin se ei ala tuota gyblimään. Ää pois siitä. Tuolta ei puole noin hieman juttu pois. Mä pääsin reilusti tästä suuttimasta. Mietin, että tämä on kuinka tämä oli tummempaa? Mihin minä tää kokki? Kokkilla tuon kääntäpäivän kokkiksi. Ei, se on aika hyvä. No sehän justi se sama. Justi se sama väri. Panna tuohon, kun se näkyy, niin koko leveys. Täytyy näitä vielä kokkeilla. Onko ne kiinni? Ei ollut kiinni. Täytyy ottaa tuu kamraati. Kamraati millä vääntää. Ranteen muljauttaja. Se joskus käy kippästi, kun se tästä kun väännät ja se vääntää johon. Niitähän on niitä ihan vasittuja työkaluja, mikä pannaan tuu semmonen, mikä tulee se rauta näin tuohon sakareen. Väännetävä. Olipa niillekin osattu muuten hinta laittaa. Herranen aika, se oli siinä puhuttiin tuhansista ruunusta. Ei kummonen, kehtäisi itse alkaa tekemään. Minä se tiedän, mikä siihen auttaa. Tuumanen Amproni tietää, että se on kiinni. Onko se viimeiseen asti mukaan yrittävä? Sitten alkaa niin voimien päälle käydä. Vielä se pyörin saakeli käsikiristyksen jälkeen. Pikaaliin. Katsotaan vaan pyöriikö se läpi. Ei pitäis pyöri. Ei. No. On muuten kiinni, voin sanoa. Pystyn tänne kokkelemaan tuon takapuolemmalta. Sehän siihen mennyt, ja se on tuuma. Mä tiedän, että se olisi ensimmäinen kommentti ollut, että miksi takapuolelta ampunut niitä pultteja. Ei pyörinyt läpi.
Tuo pyörii läpi, tuo on liian löys. Saa pikata tätä avainta pois. Noin. Nyt te on kone ammuttu kiinni. Mennään mä kahvikuppi valuumaan siitä. Saavi tuoreet kahvit, ne äsken join termospullosta. Siinä on kyllä melko vankasti vaseille. Tää kato rakeliineri. Minne pääse osoittaa, että se ei silimille suihkaan. Tää on heti erinäköinen. Otetaanpa tuon rääkkä ja toinenkin meisseli ja puhistetaan. Kerran aletti. No. On eri mukava ottaa kätteen. Kato, heti tuli. Jaa, tämä oli vurti avu. Paskat siitä otti pois. Eikä mene, onko ne niin vaan? Eikä mene. Nyt siltä sen verran oli jengaa tässä. Toi on. Joo, ei tässä hinni aivan näkki, missä se on se linja. Aivan on sillä tuo jeng. Täällä on niinku oikea korkeus. Tämä oli niinku mikä nyt puri tuon jengaan tämä kantti. Nämä ei enää pitänyt niinku ollenkaan. Mutta ei vielä nyt mitään väliä, kun se on tämmö, se pelti on tässä. Tilannehän ei muutu miksikään, vaikka ne tippuu sitä poiskin, kun nämähän ei pitänyt mihinkään, kun nehän liikkuu tässä ihan näin. Tuolla. Tämä on kyllä hyvä, tämä passaa, tämä on ihan ostettiin, tilattiin tämmönen vasittu, ne ei tarvinnut alkaa, tai ostettiin, ne ei tarvinnut tuota alkaa itse tekemään. Helppo säätää noita poskiliukupaloja. En tiedä avaimen nimeä, mutta hyvä on. Semmonen. Minä otan vähäksi aikaa tuon kameran pois, kun alkaa niin hiki valumaan tuosta keskeltä ohta, ettei näe kohta mitään kuin silmiä. Minä vähän huokasin, niin aletaanpa sitten rasvalle. Minä kerran en ole loput kamppeet tuosta. Pääsee himaan. No niin, nytpä siinä on sometaukoa pietty ja kahvit juotu. Ja tämähän se piti laittaa. Uff. Kiinni vielä. Noin ja sitten. Tämä on vähän kuin tämä toimii niin kuin väärinpäin. Noin. Jännitepoikki niin varmasti. Tietoturvaloukkaus. Jännitepoikki. Katsotaan, että tänne tullut mitään ilmivika-ilmatumisia. Näistä kun ei ikinä tiedä. Joo, nivoreklaringi on kun mulla on jouset allalla. Ei näe mitään. No. Ei se nyt lo... Kyllä se ei enää lonks. Ei enää nämä lenkkasi tuossa niinku hullun tuota mielettömän siellä. Niin. Nyt kat sinä muuta kun alkaa rasvailen. Joo, pitääkö se tuo... Millähän se tuo liikkuu? Tuo. Perkelee, se oli se auto hissillä piittää. No se on käynyt. Se ei en muistanut sanoa, että. Enkä muistanut ideasi edes soittaa. Pitääkö tuo tehdä niin kuin Eno sanoi, että se menee jonkun aika porraavan uuden reijan tuo. Minä leikkaan postusta tuo. Siitä otetaan tuota 10.5, 10, 9.5, 8.5. Missä on poro porakone? Tuossa.
Ja akku oli kiinni siinä tuossa. Mistä se lähtee irti? Vähän veistellään siitä pyöreämmäksi. No. Lukko aina halli ovensapi raahassa touhuta, niin ei tuota. Kaikki ohikulukijat seisomassa tuossa. Hyvin kaahika kyli. On illalla taas selkä jumissa. Tässä vähillä vaatteilla taas on. Täytyy tulla hallissa niin vaan kun tähän pihalle tuli. Lähteekö se Aaki, kun minä olen niin hyväksi hakannut noita sakkelin noin jengänpää. Katsotaanpa onnistuuko tämä jatkella tämä homma. Mitä luulet? Eikä ne muut tubettajat sanoa, että pankaa tuota kommentteihin tuota vastauksia. No, eikö se mennä? Sitä minä että pakko katsoa. Että ei sillä ole muuta vaihtoehtoa kuin mennessä. Oho, menikö se liian tiukka? No pyörin nyt johonissa. Nyt. Katsotaanpa miten äijän käy. Jumalaa. Vaan sehän on mulla heittoasennossa tämä ketti. Sehän olisi ollut. Sitten seuraava hommahan olisi ollut koko tämä puikkarin vaihtaminen, jos olisi noin jäänyt tuohon tuo ketti. Niin kuin joku on varmaan kysynyt, että mikä sillä on ero sillä hommalla. Se näin kun heittoasentoon pannaan, niin se pannaan niinkö. No pannaan tuo eka tuu. Niin se pannaan lenkille tämä ketti. Elikkä se on lenkillä täältä alta. Ja sitten kun niitä lähdetään nostamaan, niin se joku, ja kun se heiluu se kettingin nippu, niin se joku kettingistä se pyörähtää tuonne taakse. Tänne taakse. Ja silloin se on tämä rauta täällä. Se ottaa taivasta kohti. Mutta kun se laitetaan nostokoukku asennolle, niin seuraava lenkki laitetaan puikkariin samalta puolen mistä edellinen, eli näin. Ja nyt tänne jää tyhjä väli. Ja mielellään samalla mitalla. Ei sillä, että nämä niin päät on samalla tasalla täällä. Koska jos ne on samalla tasalla, niin niitä tulee justiinsa niitä hommia, että ne kääriytyy näin ympäriinsä. Sikisoppa. Vaikka ne pannaan tälleen kerroksittain. Mielellään tänne ylemmäs, kun tulee, niin lyhemmäksi vain tätä. Niin. Se lähtee siitä sillan kerroksittain pois. Niin kuin täällä on pisimmät, sitten tässä lyhenee koko ajan. Tuossa on seuraava, tuossa. Sitten se vaihtuu täällä. Ja tuossa on just noin lyhyt. Niin ne lähtee siitä netisti. Ei samalle mitalle näitä alareunoja, vaikka sillä kerroksittain tuo. Ja ne kestää lyhyt täyteen tänne. Osa on, kun ne laittaa näihin extentelineisiin, niin täällä roikkuun ketti. Ja kettingit on telineissä tuohon asti. Ei ne siitä lähde mihinkään, kun se kääritään oikein tuo. Mulla oli omassa kärryssäni vielä pitemmät kettingit silloin, niin sen kun laittoi suunnilleen sillä tolla kaasuojia otti kiinni, niin viimeinen lenkki oli tuossa. Eikä piti olla huono tuuri, että se hyppäsi pois. Pitääkö ne vetää sitä tuo vurtillet, kun se on paljon mielekkäämpi tuosta. Ja siinä ei suhisettu pikaali. Noitahan sitä on noita laatikot täynnä tuolla noita koukkuja, millä ei tee yhtään mitään.
Oliko siinä? On siinä. Oho, saatana kun se säikki. Näillä yhdellä videolla tosiaan niin näytin niitä rasvauspisteitä. Niin. Tehdäänpä nyt konkreettisesti tämä raisuvaushomma. Onne laitan tuolta, no tuleepa se silti. Siihen. Ja toinen on jossain tuossa, missä se on. No. Ei näin, takapu. Sinne hän turahti. Joo. Noin kun paukkuu se leikaranka koko marta. Ylettimen ulonpirulla. Sitten täällä. Siinä on yksi. Toinen. Tarvi paljon laittaa, kun tällä ei niitä niin hirveästi ole lastattukaan. Niin eipä niitä ole lähtenytkään pois. Mä leikan äkkiähän tuo turahtaa tuolta. Näköjään se leisi, kun tuo rutiina kun loppuu tuolta. Niin sillä asialta on kaikki tullut ulos. No. Tuolla on. Kesällä on näitä joutuu kaivelemaan meisselillä näitä auki, kun on tuota, tätä sisempää. Kun jättää nosturia, niin on aina jättää hiekkaa sinne. Nyt ei enää rutiisiä. Joo, se oli tosiaan se valojohto silloin, niin se löysänyt täältä nippusitteistä, niin se oli päässyt tänne, niin se oli puristanut tuonne jonnekin väliin. Poikki silloin. Sattui se valon katastrofi, missä se on. Missä täällä on? Vähän menee hittaasti tuonne, kun painatuksella tuonne. Jätetään mä irti. Pannaan uudelleen. Joo. Se on jännä, että se tota... Minkä luko se tekee siihen? Se eka, että se ei mene sinne. Sitten käytät irti letkoja, pat takaisin, se lakkaa menemään. Uudemman kerran. Sinne meni, sinne nyt ei paljon meikkää, kun se ei paljon liikukkaan siinä.
Nyt paljon. Tää heti alkaa turraamaan. Laitolta yli. Tämä olisi ihan sopiva tämmönen perjantai homma, kun 6 tuntia kävis ajamassa ja sitten muutaman tunnin tekee sitten huoltohommia ja laittelee. Passeli rytmi. Eikä sillä, että 12 tuntia perjantaina. Ja sitten yrittää kiireessään tehdä tuota. Tuohon minä en enää ala tuohon jalan tappiin laittamaan. Toisella puolella on tosiaan, niin se on ilman vaseliinia, kun minä siitä puhistin vaseliinit pois, minä että pellaako se paremmin, niin se pellaako junan vessa. Nyt se on kato ihan kuiva tuo tappi. Olen päättänyt, että en laita jotta spray. Mikä se letku oli? Keskimmäinen taisi olla, että se oli rikki. Tai siinä ei ollut ollenkaan tuota. Sinne vielä. No. Sitten ilmaletku. Jaa, hiekottaja toiselta puolelta. Hienkoittaja. Tässä oli muistaakseni tänne etupuolelle. Oli tässä. No. Menen nyt. No. Nyt sinne. No. No. Tätä pitää taas kehua tätä. Tämä on hyvä, kun tämä saapi päästä vapaasti, niin se ei lennä pitkin hallia tuu. Mutta joka kerta pitää kehua tuota, kun käyttää. Melkein aina kun yksistään niin on tällä, ettei voi edes kuvaa, niin sanoo, että tuo se on hyvä. Otetaan paineet pois tuosta letkusta, niin se on helpompi kääriä. Sitten tuonne renkaan urraa loput vaseliin. Mitenpäin tämä hallua lähtee niinkö kääriit? No sen saa mitenpäin haluaa, kun alkaa punomaan vaan tätä letkua.
mä siihen hanskan. Semmonen operaissani oli tämäpä. On mulla virtaa. Ohi kauhaa, 8%. Menipä tiukalle akku, no. Ei kat siinä mitään. Tämä oli tämmönen taas harrasteluvideo niin sanotusti. Niin. Edelleenkään en oo mikään ammattiasentaja, enkä remonttimies, enkä katsastusinsinööri, enkä mittakoulujakään. No on vaan semmosia. Pikku juttu, että kun kehtaa vaan alkaa laittamaan, niin ne pystyy laittamaan itsekin. Säästää pitkän pennin, kun ei tarvi noita viihdyä laitettavaksi näin. Semmon, ei mitään, minä alan tuota siistimään vähän kampetta ja kerään romut autosta ja lähden pyhään viettyyn. Se on moro.